Merenkävijä ei välttämättä tiedä, että kumpi on pelottavampi kohdattava, Davy Jones vai Alex Jones. Mutta näin paatuneena maakrapuna minä tietenkin ymmärrän, että ei ole mitään syytä pelätä, mitään paranormaaleja ja yliluonnollisia uhkia jossain merellä. Ja tämä on tavallaan tärkeä, sillä juuri nyt on jossain määrin iloinen asia skeptikoille tapahtunut. Elikkä on tämmöinen Alex Jones-niminen herra, joka on omalla tavallaan maineeltaan varsin legendaarinen. Ja hän tuli aikanaan aika tunnetuksi Sandy Hook-salaliittoteorioista. Ja tässä yhteydessä hän siis esitti, että tämmöinen kouluampuminen olisi valtiovallan masinoima false flag-operaatio, jossa ei ole edes kuollut kukaan, koska tämä olisi vain järjestetty operaatio ja kaikki nämä pelastuneet nuoretkin olisivat vain kriisinäyttelijöitä tai jotain muuta vastaavaa. Ja tämä Sandy Hook on sittemmin alkanut elää omaa elämäänsä pitkälti Alex Jonesin ansiosta, mutta toisaalta myös hänestä riippumatta, että Alex Jones loi tässä vähän tällaisen hirviön, joka sitten on vähän niin kuin päästetty mellastelemaan melko valtoimenaan, kuten nykyään internetmaailmassa helposti käykin. Ja nyt sitten tällä hetkellä Alex Jones on joutunut vaikeuksiin, hän joutuu kantamaan juridista vastuuta salaliittohömpöttelyistään, ja tämä on todella tärkeää, koska no, näitä Sandy Hookin uhrien vanhempia on esimerkiksi uhkailtu ja peloteltu, ja heihin on kohdistunut henkistä ja fyysistä uhkaa ja kaikkea muuta vastaavaa, ja osa tietysti on mennyt niinkin pitkälle näissä sekopäisyyksissään, että maailman historia tuntee myös sellaisen Sandy Hookista pelastuneen uhrin, jonka vanhemmat ovat, sanotaanko, Ganon höyrähtäneitä. Ja nämä Ganondorfit sitten töhpäilevät pienissä päissänsä ja kyselevät, että mikä agentuuri olikaan maksanut heidän omalle lapselleen sen, että he ovat selvinneet elossa tämmöisestä ampumisesta, jota ei sitten olisi tapahtunutkaan. Sanotaan näin, että ainakaan minua nyt ei varsinaisesti yllätä, että maailmasta löytyy maksimum idiotiaa. Päinvastoin maailma koostuu hyvin suurelta osin maksimum idiotiasta. Ja tässä yhteydessä nyt kiehtovaa on se, että kun me nyt mietitään näitä kouluampumisia, niin se olisi kyllä aika tyhmä salaliitto, koska kouluampumisia on jatkuvasti ja se, mitä niistä ei seuraa ilmiselvästi, on aselakien muutos. Jos kouluampuminen muuttaisi aselakeja, niin on tapahtunut niin monta kouluampumista Amerikoissa, että jos ne vaikuttaisivat, niin se aselakien kiristyminen olisi jo tapahtunut. Päinvastoin näyttää siltä, että muunlaiset ampumiset itse asiassa tuottavat enemmän efektiä, jolloin on hyvin omituista, että joku olisi salaliittoillut semmoisen ampumisen, mikä ilmiselvästi ei vaadi mitään lavastusta siinä mielessä, että semmosia, jotka ilmiselvästi edes Alex Jonesin mielestä eivät ole salaliittoja, on tapahtunut ja niitä tapahtuu jatkuvasti. Ja ne eivät silti selkeästi vaikuta aselakeihin yhtään mitenkään. Mutta se, mihin tässä tartun, on se, että Alex Jones veti tässä haastatteluissaan niin sanotusti, eli kun hän joutui selittelemään vähän, että mitäpä hän on oikein puhannut ja mikä hän on miehiä, niin hän on vetänyt tämän tosi voimakkaasti tämmöiseen identiteettipeliin, ja hän itse asiassa aivan suoraan sanoi, että hänelle Sandy Hook ei ole mikään identiteettikysymys, ja tämä oli hänen mielestään jokin argumentti johonkin. Eli hän ilmeisesti ajatteli, että hänellä ei ole mitään maailmankuvallisia sitoumuksia sanoa tästä asiasta yhtään mitään. Ja hän ei ole niin sitoutunut tähän kysymykseen, eli hän on valmis muuttamaan mielipidettänä. Tämä tekisi hänestä vähemmän syyllisen. Ja muutenkin tämä keskustelu menee just siihen, että Alex Jones heittää ihan kaiken peliin tässä. Eli ihan kaiken mä tarkoitan siis
kaikki mahdolliset keskenään täysin ristiriitaisetkin kannanotot siitä, että millä motiivein ja millä tavalla hän on tätä Sandy Hookia tehnyt. Esimerkiksi häneltä hän ei löytynyt ainuttakaan todistetta tälle Sandy Hook-tapahtumalle, mutta silti hän vetosi yhdessä vaiheessa siihen, että hän vain selvitteli totuutta ja hän seurasi faktoja ja kaikkea muuta vastaavaa, siis faktoja, joita hän ei voinut edes pyytäessään antaa. Hänellä ei ollut mitään. Ja hän korostikin, että tämä ei ole uutislähetys, hän ei ole uutisten lukija, hän on poliittinen pundiitti, hän oli koomikko. Hän oli psykoottinen, hän oli innostunut tähän asiaan niin paljon, että hänellä oli psykoottinen into tähän ja niin edespäin, niin edespäin. Eli tämä sama juttu oli tutkivaa journalismia, jossa hän vain selvitti totuutta, mielipidettä johonkin tapahtumaan tai salaliittoon, joka ei millään tavalla liity millään lailla totuuteen tai tutkimukseen tai mihinkään muuhunkaan, vitsailua, rölläilyä, hänen mielenterveyshäiriönsä. Kaikkea tätä samanaikaisesti, jolloin täytyy kysyä, että mitä helvettiä tässä tapahtuu ja miksi tällä on väliä. Käsiteanalyyttisesti ja itse asiassa myöskin seurauseettisesti erittäin paljon. Jos asia vedettäisiin aivan neutraaliksi, niin voitaisiin miettiä jotain aika helppoa ja ilmiselvää. Ja ruvetaan miettimään esimerkiksi tuoleja. Jos me ruvetaan ajattelemaan tuolia käsiteanalyyttisesti, niin meille tulee semmosia ongelmia, kuten että onko tuoleja olemassakaan ja onko meillä ylipäätään mitään tuolin määritelmää. Tästä on olemassa erittäin tarpeellinen ja syvällinen Viisousin video, että sitten tämmönen kevyempi Wuxin esittämä tuolianalogia. Ja tämä tuolianalogia on tähän riittävän yksinkertainen esiin nostettava. Se on nimittäin se, että jos me mietitään sanakirjoja, niin sanakirjat on varmaan kaikkien mielestä aika kelpo juttu. Mutta silti, jos me nyt ruvetaan miettimään niinkin yksinkertaista asiaa kuin tuoli, niin siellä rupeaa tulemaan semmosia määritelmiä kuin, että tuoli on yleensä yhden istuttava ja siinä on yleensä neljä jalkaa ja näin edespäin. Ja kun sä luet näitä määritelmiä, niin sä kysyt, että hetkinen, onko Marsalkka Mannerheim hevosensa selässä, niin istuuko hän tuolilla, koska siinä ei ole määritelty, että onko se nelijalkainen elossa ja näin edespäin. Ja tämä ei ole sitä, että no niin, nyt hylätään sanakirjat tai määritelmät, vaan siis se on se, että sanakirjat on aika hyvin tehtyjä. Ja sanotaan näin, että sanakirjamääritelmät eivät ole huonoja, ne ovat käyttökelpoisia. Mutta siitä huolimatta ne on aika vajaita. Eli käytännössä meillä tulee jatkuvasti sitä tilannetta, että esimerkiksi meillä on semmosia tuoleja, jos onkin vain kolme jalkaa. Ja sit sä rupeet miettimään, että onko nämä nyt sit tuoleja enää. Sit jos niistä otetaan selkänojakin pois, niin sit me päästään ihan oikeasti siihen, että onko jakkarat tuoleja vai ei. Ja tämähän ei ole faktuaalinen kysymys. Tässä ei riistetä yhtään mitään tosimaailman ominaisuutta yhtään mihinkään. Ja tästä voi syntyä äärimmäisen luja tällainen määritelmää koskeva kiista, koska toisen mielestä jakkara todistaa, että tämä meidän tuolin määritelmämme on huono. Mutta joku muu voi sanoa, että hei, itse asiassa tämä tuolin määritelmä on hyvä, mutta tämä jakkara vaan ei ole tuoli by definition. Ja joku voi jopa mennä niin pitkälle, että sanoo, että itse asiassa tuolin sanakirjamääritelmä on hemmetin hyvä ja Marsalkka Mannerheim hevosensa selässä nyt vaan istuu epäintuitiivisen tuolin päällä, piste. Ja eipä tässä hirveästi mitään voi sanoa, koska kysymys on siitä, että kuka määrittelee sen sanan ja mikä on oikea sana käyttää tässä. Ja tämä ei ole mitenkään yksinkertaista. Ja tämä on tosi relevanttia tosi monessa yhteydessä. Esimerkiksi jos me mietitään äitiyttä, niin osahan sanoo, että äitiys on sosiaalinen konstrukti. Ja osa on siihen, että mitä helvettiä, että hän on ensinnäkin harrastanut seksiä ja sitten hän on saanut mahdollisesti toivon mukaan orgasmia. Sitten hän on 9 kuukautta odottanut ja sitten se vauva on putkahtanut hänen alapäästään ulos. Et tässä ei ole mitään kulttuurista, se oli enimmäkseen karseeta. Niin ja sitten se syntymä, se oli ihan kiva juttu. Viitaten, että seksitaidot voi olla samaa tasoa kuin eräillä, niin kuin voi olla. Mutta tässä ympäristössä me ruvetaan huomaamaan, että hetkinen, että onko se. Kun oikeasti me voidaan miettiä, että mitä se äitinä oleminen niin kuin on.
Ja me hyvin äkkiä huomataan, että siihen liitetään esimerkiksi velvoitteita lasten hoitamisesta ja äitienpäiväkortteja ja kaikkea muuta tällaista, joka nyt ei ainakaan ole mitenkään puhtaasti biologista. Ja joku voikin jopa sanoa, että itse asiassa tämmöinen biologinen äitiys voi ehkä jossain määrin olla semmoinen, että se nyt ei ole kulttuurinen mielipidekysymys. Mutta käytännössä se on triviaali, koska kun me puhutaan äidistä, niin me puhutaan jostain huoltajasta tai jostain muusta tällaisesta. Ja tää on tavallaan siis se maailma, missä tää arvokeskustelu nykyään menee tosi voimakkaasti. Eli esimerkiksi kun me puhutaan sex-gender-jaottelusta, niin jos me puhutaan siitä genderistä, eli siitä, mistä nämä, sanotaanko, woke-ihmiset puhuvat, niin ne on määritellyt sen genderin hyvin tietyllä tavalla. Ja siinä ei kiistetä mitään biologisia tosiasioita. Se meininki on vaan just sitä, että ne määrittelee ne sanat eri tavalla. Ja se erimielisyys tavallaan menee siihen, että ne määrittelee sen genderin sillä perinteisellä tavalla, ne, jotka on erimielisiä näiden woke-ihmisten kanssa. Ja sitten ne liittää siihen semmosia asioita, jotka ei liity siihen niiden vastustaman woke-ideologian määritelmäsisältöön ollenkaan. Ja sitten ne rupeaa selittämään biologisista tosiasioista, mikä kertoo just siitä, että on aika hämärä juttu. Ja tämä tavallaan sitoutuu aika voimakkaasti esimerkiksi siitä, mitä filosofituubissa aika tuoreesti tehtiin siinä sosiaalisen konstruktin videossa. Ja miksi on tärkeää tiedostaa, että esimerkiksi ne, jotka sanovat, että gender-ideologit ovat tieteenvastaisia, mokaavat. Et miksi on tärkeää tajuta, että tässä on semanttinen ongelma eikä tieteellinen ongelma, ja itse asiassa kyseessä on tiedettä koskeva ongelma, jos ja vain jos gender-filosofia olkiukotetaan. Sen takia, että normaali ihminenkin tajuaa, että mitä vahvemmin sä oot sitoutunut siihen, että kaikki se, mitä me arkielämässä kutsutaan tuoliksi, halutaan pitää tuolin ja tuoliuden ytimessä, sitä vaikeampaa on luoda määritelmää, joka pitää sisällään kaikki tuolit, mutta ei mitään, joka ei ole tuoli. Et jos sä oot valmis joustamaan siitä, että miten epäterve järki tarvitaan, että sä voit uskoa siihen sanakirjamääritelmään tuolista, niin sitä enemmän siirryt hyväksymään sitä, että Mannerheim istuu tuolin eikä hevosen päällä. Ja tää on äärimmäisen kiehtova huomio, koska tää on noin vaikeaa jopa silloin, kun me puhutaan jostain yksinkertaisesta ja arkisesta, jonka päällä me istutaan. Ihmisten kohdalla tää on hemmetin paljon mutkikkaampa. Ja näin esimerkiksi voidaan ymmärtää, että jos meillä on semmoinen vanhakantainen ihminen, jonka on vaikea ymmärtää, että miten sulla on aseksuaali ihminen, jolla on seksielämä, niin sitä vaikeampaa sun on tavallaan päästä siitä, että no, nämä asiat ovat näin koska, mikä on siis metafyysinen ja semanttinen ongelma nähdään tieteellisenä kysymyksenä, mikä on siis mun mielestä pahempaa kuin se, että sä tekisit tiedevirheen. Sun pitää niin kuin tietää, missä ne sun tyhjät oletukset on. Ja jos sä niinku sekoilet tällä tasolla, niin et se, ei susta ole tiedettäkään tekemään, koska sä et edes tiedä, missä ne sun oletukset on. Sä et voi niinku, sulla on mitään, mitä testata siellä oikeesti. Ja sulla on vaan semmonen vakio näkemys, mitä sä niinku tuuttaat, ja se johtaa just siihen näitten kanssa oleminen. Että ne ei ehkä teknisesti ole väärässä, mutta ne on koko ajan puhumassa siitä, miten jakkara ei ole tuuli sen takia, että se jakkara ei sovi siihen niiden sanakirjamäärittelyyn, ja sitten ne tukee sitä niiden sanakirjamäärittelyä sillä, että no se on sanakirjassa. Ja sitten jos sä sanot, että mitä helvettiä, ennen sanoit, että haluatko sä kiistää kokonaan sanakirjojen käytön, että mikä idiootti sä oot, että eikö sä pidä sanakirjoja ollenkaan hyödyllisenä, sille kysymys ei ole tästä, hyvät ihmiset. Mutta on tosi tärkeää, kun me mietitään, mitä Alex Jones on. Nimittäin Alex Jonesin kohdalla on täsmälleen sama ongelma, mikä on tässä näiden tuolien kohdalla, mitä minä selitin. Eli Alex Jones on antanut itselleen monia määritteitä, joista monet näistä ovat arkikäytössään täysin ristiriidassa keskenään. Sä et esimerkiksi voi olla samaan aikaan vain kertomassa mielipiteitäsi, että olemassa tutkija, joka selvittää, että miten asiat oikeasti ovat, ja että tää olisi jotenkin niin kuin psykoottista sit samanaikaisesti. Että se on niinku vitsi vakavasti otettavaa ja kaikkea muut vastaavaa. Ja normaalisti
ihmiset sanookin, että tällainen parodiahorisonttiin ajautuminen on iso iso ongelma, ja sitä on etenkin vasemmiston kohdalla hyvin usein tuotu esiin. Ja tässä on vieläpä ollut se, että jos sä oot niin kuin sanonut, että arvokonservatiivit on nekin parodiahorisontissa, niin monesti tähän ruvetaan iskemään jotain Jonathan Haidtia naamaan, koska Jonathan Haidt hän on sanonut moraalikysymyksissä sen, että arvokonservatiiveilla on useampia perustoja niiden moraalinäkemyksille, ja sen vuoksi konservatiivit ymmärtää, mitä liberaalit tarkoittaa, mutta liberaalit ei aina ymmärrä ja hyväksy, että mitä konservatiivit ajaa, ja sen takia ne sitten helposti tuomitsee, että konservatiivit on jotain pahoja ihmisiä tai jotain muita vastaavia, koska se on niin kuin järkeenkäypää. Tämä lausunto tavallaan on se, että ei, Sandy Hook on episteeminen kysymys, ja arvokonservatiivismi on tässä viime vuosina näyttänyt vajoavan yhä enemmän ja vahvemmin NS-vaihtoehtoisiin totuuksiin, joka siis tarkoittaa sitä, että niillä on tapahtunut tämmöinen tiedon parodia horisontisoituminen, ja tämä näkyy siinä, että Alex Jones itse näissä hänen kuulusteluissaan nosti esiin, että me vaan eletään nykyään semmoisessa maailmassa, jossa kukaan ei tiedä, mikä on totta ja mikä ei ole totta, jotenka niin kuin kaikki otetaan sen grain of saltin ja ironian kanssa. Ja kun sä rupeat miettimään, että mitä Alex Jones on, niin sä tajuat, että se on tehnyt hirveän paljon Sandy Hookista kaikenlaista. Osa niistä on varmaan rölläystä, osa niistä on vitsejä. Kaikki on vähän siinä sekamelskassa. Se vaan kuuntelee, mitä sen yleisö haluaa. Se miettii, millä se saa hyvät tienestit. Sillä on kaikki samassa paketissa. Ja tämä ei tavallaan ole keskenään ristiriitasta. On jopa mahdollista, että hänellä on jonkin sortin mielenterveysongelma. Kuunnelkaa se juttuja. Ei se niin hämmentävä uutinen olisi, että Alex Jonesilla niin kuin oikeasti viiraa pahemman kerran. Se, että se tienaa sillä hullutteluilla, myymällä näitä hullutteluja tällaiselle kohdeyleisölle, niin ei muuta sitä. Se voi silti olla kaheli. Se on hyvin menestynyt kaheli. Maailman historia tuntee näitä tosi paljonkin. Ja tämä niin kuin nostaa esiin just sen, että miten me suhtaudutaan tähän Alex Jonesiin sille, että meillä on se sanakirjamääritelmä sille, että mikä on niin kuin journalistiikkaa ja mikä on mielipidekirjoittelua. Vai onko meillä semmoinen ajatus, että meillä on Alex Jones, joka ei mahdu näihin rajoittaviin määritelmiin? Kumpikin näistä on vaihtoehto, semanttinen vaihtoehto. Nämä ei ole suhtautumista tosiasioihin, vaan suhtautumista sanoihin. Ensimmäiseksi on siis tärkeää huomata, että periaatteessa mikä tahansa näkökanta me otetaan, niin Alex Jones saadaan kyllä sopimaan tähän skeemaverkostoon jollakin tavalla. Hän ei kummassakaan tapauksessa asetmoidu millään lailla ristiriitaisesti tai tosiasioiden vastaisesti tähän tilanteeseen. Eli aivan samalla tavalla kuin tämmöinen, sanotaanko, gender-ihminen, joka on muuttanut sukupuoltaan sukupuolinen vaihdosprosessissa, niin hän on sitä hänen muuntunutta sukupuoltaan gender-näkökulmassa. Tässä ei ole mitään sisäisesti ristiriitasta ja siinä ei ole mitään tosiasioiden vastaista. Ja oikeastaan nämä tosiasioiden vastaisuudet on vaan niin kuin after the fact olkiukkojen järkeen rakennettua. Niin me niin kuin ymmärretään, että Alex Jones on vähän samanlaisessa tilanteessa, niin kuin määritelmällisesti. Ja sitten joku voi sanoa, että onko tämä huono asia, että mitä ihmettä, että sanoiko sä, että journalismi on kuollut ja tietoa ei ole, ja mitä ihmettä relativistista kielipeliä tämä oikein on, mikä skeptikko-skientisti runkkari sä luulet olevas. On silleen, mä runkkaan paljon ja skientisti on, ja pointti on just tämä. Ihan samalla tavalla, kun se sanakirja ei muutu täysin turhaksi, sillä että me huomataan, että se sanakirja määrittely tuoleille ei selvästi ole kattava tai virheetön. Eli se ei pidä sisällään kaikkia tuoleja ja vain tuoleja ja ei pidä sisällään yhtään asiaa, joka ei olisi tuoli. Ja me niin kuin huomataan, että tässä on tämmöinen käsitteitä koskeva haaste. Ja kun me ruvetaan miettimään, miten tämä asia ratkaistaan, niin se on oikeasti se, että sillä ei ole vitunkaan väliä. Eli jos me nyt ruvetaan miettimään Alex Jonesia, niin sillä ei ole mitään väliä, mikä hänen syvä motiivinsa on. Et niin kuin mä oon monesti sanonut ihmisille, jotka sanoo, että he tekee viattomia virheitä tai he vaan mogasivat tässä heidän argumenttisysteemissään ja että he eivät ole tarkoituksella vieneet aikaani virheillä tai heillä ei ollut mitään pahaa tarkoitusta. Niin no, se on niiden Jumalan välinen kysymys. Se, mitä ne tekee ja mitä seurauksia ne aikaansaa, teräs belongs to me. Että niiden sielu on niinku Jumalan kysymys. Ja mä en ota mitään kantaa siihen, että mikä niiden sisäinen tila on siinä toiminnassa, koska sillä ei ole mitään väliä. Sillä on väliä, miten sä kohtelet muita ihmisiä. Ja tässä kontekstissa me voidaan tajuta, että
ei ole mitään väliä, että onko Alex Jones identiteetiltään Sandy Hook -salaliittoteoria. Onko hän psykoottinen? Onko hänellä ollut väliaikainen psykoosi? Onko hän ollut tutkiva journalisti? Sillä ei ole väliä. Hän on esittänyt hyvin vakavia syytteitä ja sitten siitä on seurannut kiusaamista. Ja tämmöinen kansan kiihotus on ollut semmoista, että hän on tiennyt tai hänen olisi pitänyt tietää, että mitä siitä seuraa. Riippumatta siitä, että onko hän mukana raha-ahneuttaan tai sitä, että hän oikeasti uskoo, että Sandy Hook on joku salaliitto. Tämmöiset syytökset on joka tapauksessa jotain, joka ilmenee meidän joukossamme. Ja siitä tapahtuu seurauksia. Ja nämä seuraukset ovat enemmän tai vähemmän ennustettavia. Ja sieltä tavallaan nousee se, että ei sillä ole väliä, onko joku kansankiihottaja, vilpitön totuuden etsiä oikeasti sydämessä ja mahdollisesti ehkä erehtynyt tai tehnyt viattoman virheen, vai onko se demagogi, joka tavoittelee tietyn puolueen voittoa ja näin edespäin. Kun hän lietsoo ihmisiä, niin lietsoutuneissa ihmisissä on kaiken sorttisia porukoita, ja täältä nousee näin niin kuin tilastollisen rummutuksen valossa näitä tällaisia NS-poikkeustapauksia, ja me niin kuin tiedetään se. Ei se poikkeus tarkoita sitä, että se olisi ennustamaton. Me vaan niin kuin tiedetään, että esimerkiksi jos jonkin asian tapahtuminen on yhden suhde miljoonasta, niin me niin kuin tiedetään, että me otetaan miljoona tapausta, niin se tapahtuu yhden kerran. Eli kysymys on vaan siitä, että kuinka ahkerasti me altistetaan ja kuinka paljon me saadaan rahaa ja näkyvyyttä ja kaikkea muuta, mitä Alex Jones on saanut ja on tiennyt, että saa. Ja silloin on ollut niitä jo näiden Sandy Hookin aikana. Ei sillä ole mitään väliä, mitä hänen identiteettinsä edustaa. Ja tällä on isot vaikutukset lähestulkoon kaikkeen muuhunkin kuin mun esimerkiksi omaan suhtautumiseen muihin ihmisiin. Mähän on seurausetikko, en mä välitä sun sydämestä. Mä mietin ainoastaan sitä, että minkä näköisiä toimintamalleja sulla on. Ja mitä sä teet. Ja mitä seurauksia niillä teoilla odotettavasti on. Nykyaikanahan me jatkuvasti eletään siinä tilanteessa, että meillä on joku poliittinen demagogi, joka haluaa esimerkiksi kiistää olevansa natsi. Ja nämä vetää tämän niin pitkälle, kun ne voi ja jatkaa sitä sen jälkeenkin. Et vastahan meillä oli oikeudenkäynti, missä PVL-pojat selitti, että kun olisi heiluttanut natsilippua, jossa on se punainen pohja ja valkoinen ympyrä ja musta hakaristi keskellä. Sitä lippua olivat heilutelleet, niin oikeudessa ne selitti, että etkö sinä tiedä, että hakaristi on hindulaisuuden hyvän onnen symboli. Ja ne niin kuin yrittää koko ajan niin kuin kiistää sen yhteytensä. Ja niiden koko toimintamalli on tavallaan se, että ne on rehellisesti natseja, ne tietävät olevansa natseja, mutta ne ei halua kantaa juridista vastuuta. Ja tällöin ne keksii mitä tahansa. Duck whistle on tosi tärkeä asia nykyajan keskustelukulttuuri just sen takia, että kun sä oot natsi ja sä haluat tuutata sun natsipropagandaa, että se saavuttaa mahdollisimman ison yleisön, niin sulla täytyy olla semmoinen asia kuin deniability, koska muuten sä oot oikeudessa todella nopeasti. Ja tässä yhteydessä on ihan sama. Ootko sä se kaveri, joka keksii, että näin on kätevää levittää oikeaa natsipropagandaa, vai ootko sä tämän viaton, mutta täysin tyhmä seuraaja, joka on silleen, minä olen parempaa valkoista rotua, koska kuolani valuu tasaisesti molempia suupieliä pitkin ja voin toimia vatupassina. Et nää sanoo, että ne ei oo natseja, mä oon oikeesti hindu, mä oon innokas hindu, sikh hindu. Ne sillä ei oo väliä, koska niinku se ulosanti näyttää samalta, ne maistuu samalta, ne vaakkuu samalla lailla. Ja niistä niinku tietää, että ne on apinoita. Ja tää on todella relevanttia, koska meidän ei tarvitse miettiä, mitä nämä ihmiset identiteetiltään on, koska kysymyksessä ei ole mikään identiteetin verifioiminen. Tämä on tietysti aika kiinnostavaa, koska jos nyt mietitään esimerkiksi näitä seksuaalivähemmistökysymyksiä, niin Bensopirok jatkuvasti nostaa esiin sen, että miten sä voit niinku validoida tai verifioida ton sun seksuaalisen vähemmistönä olemisen. Et jos sä oot aseksuaali, jolla on seksielämä, niin mistä me voidaan ulkopuoliset tietää, että ootko sä heteroseksuaalinen, vai ootko sä demiseksuaalinen, vai ootko sä mitä? No, tässä on vähän semmonen juttu, että nämä tämmöiset identifioitumisjutut on monesti sitä, että ihminen sanoo jotain, minä en ole natsi, vaikka täyttäisi kaikki natsiuden ulkoiset tunnuspiirteet. Tyyppi sanoo, minä en ole fasisti, vaikka täyttää kaikki fasismin tunnuspiirteet. Minä en missään tapauksessa ole äärioikeistolainen, minä olen hindu.
sitä se on. Vastaava tempaus löytyy tietysti myöskin liberaalien puolelta ja vasemmistolaisten puolelta. Jos olette koskaan miettinyt Che Guevara-paitoja, niin niissähän on yleensä se ajatus, että sä olet kommunisti ja sit sä ostat Che Guevara-paidan ja sit se on niinku sen sun ideologian mukainen paita. Mut sit se Che Guevara on kaupallistettu ja sitä joku köyhä sorrettu jossain Kiinassa kutoo jossain nyrkkipajassa. Ja tavallaan se paidan tekeminen rikkoo kaikkea sitä vastaan, mitä Che Guevara olisi halunnut. Ja tässä mielessä joku voisi jopa sanoa, että tällainen Che Guevara-paita on vasemmistolaiselle oppivirhe. Mutta sitten samalla joku voi sanoa, että hei, mutta mä tiedostan tämän kaiken ja mä oon ihan helvetin ironinen. Ja sitten se on oikea oppista. Mutta käytännön tasolla millään tälle ei ole mitään väliä. Tämä on vaan jotain tämmöistä henkilön omiin tunteisiin keskittynyttä paskaa, jolla ei ole mitään väliä minkään kanssa. Tosiasia on, että se paita on tehty tietyllä tavalla ja se tuottaa kärsimystä tietynlaisille ihmisille. Tämä on se seurausketju, josta ostaja on vastuussa, riippumatta siitä, että mikä on ostajan motiivi tai älykkyysosamäärä. Meidän tarvii miettiä, että millä motiiveilla henkilö ostaa Che Guevara-paidan. Meidän täytyy vaan tietää, että se käyttää sitä. Ja siksi Jonesin tapaus saattaa olla tosi tärkeä, koska se muistuttaa siitä, että meillähän on osittain boomereiden koulutuksen vuoksi semmoinen ongelma, että ihmiset on enemmän valmiita seuraamaan niin kuin auktoriteettia tai suhtautumaan silleen, että edustaako tämä auktoriteettia tai toisin ajattelijoita, kuin se, että miten nämä tahot on todistanut nämä niiden väitteet. Ja tämä tavallaan lietsoo sitä isoa ongelmaa ja kenties voisi olla ihan hyvä, että me ruvettaisiin rankaseen maailmaa vähän niin kuin Raamattu tuomitsee vääriä profeettoja. Eli joo, kaikkea saa sanoa. Mutta jos sanoo epätosia asioita, jotka ilmiselvästi ovat vääriä, joita ei ole todistanut, ja sitten ne ei toteudu, niin tulee ongelmia. Eli jos esimerkiksi pelottelet, että jos homot saa avioliiton läpi ja siitä tulee kauheita seurauksia, niin jos näitä ei tapahtuisi, mitä sä oot ennustanut, niin sun paikkas olisi vankila. Olisi ihan hemmetin hyvä.